Nää väsyttelee iso rautu. Katsotaan sitten mikään liian. Ottaa tulla. Tosiaan diskoi tossa kalaa koko ajan paraikaajalta. Katos. Joo, rautu helvetin voima. Oh. Oh, komea. Tulee muuten hieno video. Yli kiloinen. Kyllä toi tosta reiästä tulee. Tulee. Vautsi! Yli kiloinen, mutta... Hieno on. Hieno on. Saakeli hieno. Onneksi olkoon pena. Loistava. Täällä väsytellään rautua. Virkijärvellä. Täällä on iso rautu päässä nyt, sitä ei ole vielä näkynyt, mutta ilmakuplat nousee. Omia kalaa, saatana! Mikäs kokoinen kala siellä on? Näyttää olevan kilo. Isolta näyttää. Omia on! Saakeli vie! Todella hieno! No, pena! Nopeet ensi fiilikset! Ihan hyvä, tää on hieno laji. Okei, tuju ei kanan. Evästä kiinni oleva isoa rautua. Mä eväsin evästä kiinni. Hirveen kokoinen.
kuusikko tiedettä. Aha, okei. Okay. Eli kalastaja oli minun valvossa. Okei. Okay. Jees, tämmöstä täällä Tunturijärven harrastaa. Eli näkövilkintä. Tää on jännää homma. Ideana on se, että... Tähän näkyy kalaa ottaa.